Check, check. Uima housut, check. Uima lasit, check. Äiti, onks meillä sellaisia kangaskasseja? Ne on siinä eteisen naulakossa. Mihin sä sellaisia tarvii? Mä tarviin uimakassin, kun mä lähden rannalle. Ihanaa, kun nyt on kesälomaa. Kasper, sulla on vielä koulua tänään. Sulla on kevätjuhla tunnin päästä, ettehän te ois saanut todistuksiakaan vielä. Mitä himputtia? Miksi opesit sanoi, että eilen oli vika koulupäivä? Se varmaan tarkoitti, että teillä oli viimeinen tavallinen koulupäivä. No just joo. Onks mun pakko mennä sinne kevätjuhlaan? Ja en mä tarvi sitä todistusta. Eihän ne numerot siitä mihinkään muutu. Totta kai sun pitää hakea sun todistus. Äiti haluaa nähdä, minkälaisia numeroita sä oot saanut. Ja niin haluaa kaikki muutkin läheiset. Mä voin ihan hyvin ite kertoa ne numerot. Kyllä mä nyt itse tiedän, kuinka hyvä mä oon eri kouluaineissa ilman mitään paperilappua. Jahas, no minkälaisia numeroita siellä todistuksessa sitten on? Kuvis 10, äikkä 10, biologia 10. No niin, heko. Jos nyt kuitenkin menisit sinne kouluun hakemaan ne oikeet numerot. Esiintyykö teidän luokka muuten kevätjuhlassa? No ei, kun eihän mä edes muistanut koko kevätjuhlaa. Mä lähden nyt sinne kouluun, moikka. Moikka. Onhan sulla sun normilasit mukana. No täällähän ne lasit on. Ei hyvää päivää. Siellä ollaan nyt suvivirttä uimalasit päässä siellä kevätjuhlassa. Unohdit sitten lasit kotiin. Ai katos. Mä ihmettelinkin, miten näkyy näin huonosti. Eikö kukaan ihmetellyt, kun sulla oli uimalasit päässä? Laitapa nyt oikeat lasit päähän. Kiitos. Ai hitto, näähän ihan häikäsee. Mitäs kaikkia papereita sulla oikein on siinä? No tässä on ainakin jotain kokeita ja kuviksen tehtäviä. Otetaan nää mökille mukaan, niin voidaan tehdä näistä nuotio ja paistaa makkaraa. Ei, kun ne laitetaan talteen. Niitä on kuule mukava muistella 10 vuoden päästä. Annapa tänne, niin äiti katsoo, mitä kaikkea sä oot tehnyt siellä koulussa. On sullakin huvit. Sä oot joutunut viimeisen vuoden kuuntelemaan mun valitusta siitä, kuinka paskaa koulu on. Ja nyt kun on kesäloma, niin sä haluisit katsella mun hylättyjä kokeita. Eikä sulla koskaan tullut hylättyä mistään. Mä oon aina allekirjoittanut nää. Niin, eli sä oot jo nähnyt ne kokeet. Laitetaanko nää vaan roskiin? Maantiedon koe. Tässä kysytään, että mitä Atlantista pyydetään? Ja sä oot vastannut, että 5 miljoonaa. No oliks se oikein? Kasper, ootko se ihan tosissas? Siis tässähän ihan selvästi tarkoitetaan, että mitä kalalajeja Atlantista pyydetään. Kato, ei toi maantieto oikein mun juttu. Mä oon paljon parempi musiikissa. Tää on tältä keväältä, mutta mä en kyllä muista nähneeni tällaista koetta. Onko mä mukaan allekirjoittanut tää? Sä et varmaan vaan muista, jos sulla on vähän dementtia tulossa. No ei kyllä ole. Hetkonen. Sä oot saanut tästä kokeesta 4-. Ja tässä allekirjoituskohdassa lukee sun käsialalla, että äiti. Niin, mitä siitä? Sä oot mun äiti. No kyllä mä olenkin sun äiti, mutta luuliksä, että mun oikea nimi on äiti? Mun oikea nimi on Sanna. Mitä sä nyt höpötät? Joku Sanna. No oothan säkin mun lapsi, mutta mä kutsun sua, että hei lapsi, tuus tänne. Niin. Totta, Sanna. Voidaanko me lähteä Linnanmäelle? Ei, mutta kyllä sä nyt voit kutsua mua äidiksi. En mä sitä tarkoittanut. Ja me ei olla tänään menossa kyllä mihinkään Linnanmäelle. Menny sinne rannalle, johon sä olit aamulla lähdössä. Ei mua enää huvita. Mä olisin halunnut käydä silloin aamulla. Entä jos mennään yhdessä? Mä voin tulla mukaan. Äiti, ootkohan se ihan rantakunnossa? Ehkä olisi parempi, että sä pysyt täällä. Kasper, nyt loppu se kuittailu. Ei oo hauskaa. Ei ollut tarkoituskaan olla hauskaa. Mut hei, siinä Linnanmäellä sä voisit kyllä lähteä mukaan. Voi herranjestas, joka kesä sama juttu, että pitäis koko ajan olla lähössä johonkin. Sinne olisi hyvä saada sulla joku kaveri mukaan. Äiti, tiedäks mitä? No kerro. Että mä en muistanut, että tää kesälomalaolo on näin vitsin tylsää. Kaikki kaveritkin on jo jossain mökillä. Sunkin pitäis muuten lähteä ensi viikolla mummo ja papan kanssa mökille, kun mulla on töitä. Jee, mökille! Mutta muista sitten käyttäytyä siellä, koska mummo ja pappa on jo vanhoja ihmisiä. Ja ne voi väsyä tosi helposti, jos sulla on koko ajan hirveä meno päällä. Siis mä en ymmärrä, kun välillä sä sanot, että mä oon maailman laiskin ihminen. Ja sit välillä sä sanot, että mulla on liikaa energiaa. Hyi saamari! Mikä täällä oikein haisee? Äiti, täällä haisee paska, kun mä lannotan meidän kukkia. Kasper, olihan tuo vitsi. Se ei ollut nyt kovin hauska vitsi. No ei kai kaikki mun sanomiset ole aina jotain vitsiä. Mä opin viime viikolla koulussa, että kanankakka on hyvä lisäravinne kukille. No onko tuo sitten kanankakkaa?
Mistä ihmeestä sä oot tämmöstä hommannut? Eikö tää on oikein kunnon ravintopommi. Mä hain sitä tuolta koirapuistosta. Voi anna mun kaikki kestää. Eli sulla on siinä mahdollisesti meidän naapurien koirien kakkaa. Mitä sä oikein kiihkoot siinä? Tässäkään on kiitos, kun mä hoidan meidän kukkia. Mä lupaan, että niistä tulee entistä kauniimmat. Tiesiksä, että noi on tekokukkia? Sä oot sotkinut nyt mun muovikukkia koiran paskaan. Aa, oisit heti sanonut. Voin mä laittaa noihin muihinkin, eiks noi oo ainakin oikeita? Ei. Sulla on nyt ollut ihan hieno ajatus tässä, mutta kun Kasper koiran kakkaa ei laiteta kukkiin. Varsinkaan sisätiloissa. Ai, sori, en mä tiennyt. No niin, ei haittaa, mutta käypäs nyt pesulla, niin mä tuuletan tän kämpään sillä aikaa. Okei, äiti. Hei, nyt sun huppari lensi tonne tiskiveteen. Ei haittaa, tai etkä sä pessy sitä koiran paskaa siinä tiskialtaassa. No tuonko mä ton kukkarun, kun sinne suihkuun voi sen sielläkin pestä. No hyi, et todellakaan tuo. Älä nyt sitä suihkua tänne tuo. Hölmö, ei tää oo päällä. Tällä olisi muuten helppo pestä lattiat, sillä että niinku suihkuttais kaikki määräksi sitten kuivais. Kasper, haluisitko yhden pienen tehtävän? En, mutta mä tiedän, että sä annat sen silti. Hakisit varastosta jonkun pienen matkalaukun ja pakkaisit sen valmiiksi maanantaina, kun sä lähdet sinne mökille. Okei, ihan kiva tehtävä. Äiti, mä otin tän kaikista isoimman laukun. No niinpä tietysti. Eiks mä sanonut sulle, että otat pieni matkalaukku? Eihän siihen pieneen ois mahtunut ois mun paksu lompakko. Just joo, sun pari viikon mahtuu vaikka puhelimen kuoreen. Katopas, mä teen sulle tämmösen listan kaikesta, mitä sun pitää ottaa mukaan. Saat viikon siellä, niin se on tärkeetä, että sulla on tarpeeksi vaihtovaatteita. No en mä nyt ois mitään ohjekirjaa tarttinut matkalaukun pakkaamiseen. No kunhan vaan otat tarpeeksi alusvaatteita, kun siellä mökillä ei oikein voi pestä pyykkiä. Viidet bokserit? En tartte, mä otan vaan uimahousut. Viidet sukat? Mitä hittoa nyt on kesä, mä kuljen ilman sukkii. 4 T-paitaa. En tarvitse, kun mä kuitenkin pidän vaan tätä hupparia. Äiti, menkö mä junalla vaan lentokoneella? No junalla niinku aina, eihän siellä se ole lentokenttää. Voit sä antaa mulle 20, niin mä voin käydä ravintolavaunussa syömässä? Siellä on niin 1000 kallista, niin riittäisikö jos tehtää sulle eväät mukaan ja syöt sitten mökillä kunnon ruoan? Okei. Okay. Mä käyn sitten omalla massilla. Joo, kyllä näin. Mutta onpa mukava, kun tuo poika lähtee hetkeksi mökille, niin tulee vähän rauhallisempaa. Mä kuulin! No eipä se oikeastaan ollut mikään salaisuus. Onpa kiva, kun äiti on jo ensi viikolla valittamassa koko ajan jostain. Mä kuulin! Ei haittaa, ei sekään ollut mikään salaisuus.